Hei, olen Karl Johan Spiek, Airiston nuorikauppakamarista ja asetun ehdolle viestintäjohtajan virkaan. Olen koulutukseltani IT-tradenomi ja myös lukenut MBA-tutkinnon. Olen töissä tiedolla ratkaisuarkkitehtinä. Mun tehtäviin kuuluu asiakkaan toiveista toimittaa semmoinen järjestelmä. Se sisältää määrittelyn, suunnittelun, toteutuksen, laadunvalvonnan ja toimitusta. Mun JC-ura alkoi 2012. 2013 mä olin hallituksen webmaster, 2014 aluetietohallintopäällikkö ja kansallinen webmaster. Sen jälkeen mä olin DP, viime vuoden pressa ja nyt IPP sekä aluevalikkuus, kokouspäällikkö. Ja mä olin Sifissä 2015-2016 hallituksessa. Miksi mä olisin hyvä siihen? Mä olen tutustunut nykyisen viestintäjohtajan entistä tähän jatkumoon, näihin käsikirjoihin ja kouluttajapolkuun, ja todellakin haluan jatkaa sitä, mitä on aloitettu. Ja jos miettii, että nykyään tuo viestintä on mennyt tosi paljon teknologiselle puolelle. Ja mä olen tosiaankin ICT-alalla, mikä on Information Communication Technology. Eli mä tosiaankin tiedän sitä ajasta jotain. Ja siinä kohtaa, kun istutaan Laurin kanssa, jos minut valitaan ja istuisin Laurin kanssa samassa kokouksessa, niin ei tarvitse tehdä selvityksiä IT-asioista, vaan mä voin heti kertoa, mitä kannattaa tehdä ja mitä ei. Mä otin tämän 360 kameran esimerkiksi, että mä tykkään kokeilla uusia asioita, mutta se ei tarkoita 10 000 järjestelmää ja 10 000 tunnusta, vaan enemmänkin käytettävyyttä ja helpottaa asioita ja helpottaa teitä kaikkia ja meitä kaikkia. Jos minut valitaan, niin lumikin sataa kauniimmin maahan. Jos minut valitaan viestintäjohtajaksi, niin linnutkin laulaa kriidiä kesällä. Airiston-nuorikauppakamarin ehdottanut minut ehdolle viestintäjohtajaksi 2018. Kiitos.